Joo, tullut. Mikä sua vaivaa, kun sä katsot mua taas noin? Ketä sä kaipaat? Ei se minä en olla voi. Sun silmistäsi näen aivan toisenlaisen naisen, joka itkee ikävää, vaan ei sorru kyyneliin. Pohjoisesta tulee taas, sekö sai sinut muistamaan, miten tunturin juurella maa tähän aikaan unertaa. Syksyn tullen kiviseinä päälle kaatuu, maatuu pienen tytön sydän hiljaa alle asfaltin. No niin, terveisiä Vätsäristä. Meillä olisi 12 tunnin ajomatka takana pikkuveljen Roopen kanssa. Ja nyt ollaan saavuttu tänne Vainosjärven pohjoispäätyyn. Täällä on tämmönen pieni lampi. Niin tehtiin tänne leiriä. Tästä olisi tarkoitus aloittaa 8 yön vaellus tuolla Vätsärissä. Eli vielä ei ollut siellä kirjaimellisesti siellä erämaa-alueella, mutta siinä rajamailla. Tarkoituksena olisi kalastella ja käydä Routosen kurut katsomassa ja Ylängöllä vähän fiilistelemässä ja viettää vähän aikaa taas luonnonhelmassa. Se on luvannut seuraavaksi viikoksi suhteellisen hyvää keliä, että ei tää olla kuin 1 päivä milloin pitäisi sataa. Kaikkina muina päivinä aurinkoon. Eiköhän tästä ihan hyvä reissu tuu. Käveltiin tuolta Sevettijärven jälkeen tulevalta Kirakkajärveltä noin 5 kilometriä tähän paikalle. Heti kyllä huomasi minkälaista se maasto on. Siellä tosin meni vielä polku, mutta on kyllä kivikkoista maastoa. Ja suuri osa kaikista lammista ja joista ja puroista niin ne oli kuivunut, että täällä on ollut niin lämmintä. Ja maastopalovaroitukset vissiin päällä. Että ei välttämättä tarvii niin paljon mitä joen ylityksiäkään tehdä, että vesi on sen verran alhaalla. Mutta mä lähden tonne puuhastelemaan. Roope tuolla tällä hetkellä kalasteleekin jo, niin mä lähden sen seuraksi sinne. Katsotaan saanko iltapalaksi vielä kalaa. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan reissuun. Ja päätettiinkin, että tehdään ruokaa ennen kuin lähdetään kalaan. Roope keittelee täällä vesiä tämmöisellä ite hitse tuolla spriipolttimo pirikkällä kautta tuulensuojalla, mutta se ei toimi ihan täydellisesti. Tuota kattila pitää tuossa vähän raolaa, että se saa vähän ilmaa. Kauas se on kiehunut? Ainakin vartin. Sillä aikaa kun muut lämmittelee täällä vielä vesiä, niin meikäläinen paistaa muutama pihvi. Nyt kun on pilma päällä. Koko pitämään kohta kiinni tuosta. Asennusolut. Vielä kun riittää valoa meille tänä iltana, niin lähdetään tonne Vainosjärvelle kokeilemaan, että saataisiko sieltä vielä pikku iltasnäksiä. Tästä joku 200-300 metriä sinne, niin ei ole mikään kovin kummonen matka.
Nyt on siistiä. Huhhuh. Menee vaan. Jep. Aika siistiä. Käydään tuolta kokeile. Mennäänkö me tuohon? Joo. Mennään. Joo, ei tullut kalaa sieltä. Parempi lähteä vaan leiriin syömään vähän kuivalihakundia. No niin, se olisi ensimmäinen päivä reissusta ohi. Aika mennä nukkumaan. Huomenna sitten lähdetään kohti ylimmäistä Porijärveä. Siellä varmaan kalastellaan ja siitä sitten alimmaiselle Porijärvelle yöksi. Pitäisi olla vähän pilvisempi keli. Ei kai se meitä haittaa. Loppuviikko on sitten aurinkoista. Ei muuta kuin hyvää yötä. Kyllä vaan veskiehun oppanut, mutta eikä saa. Mä pärjään tuolla mun nykyisen. Tuo jo se alkuperäinen pannu tuo, se kehittyy nopeammin. Mä otin ton sen takia mukaan että sillä tulee. No niin, se olisi päivä 2 ja aamupalan teossa. Kokeilin ekaa kertaa tämmöstä Joni Länne Limeä mustapippuri tonnikala. Menee pienempään pakettiin tommonen, kun semmonen perus halppis tonnikala, niin otin noita sen sijaan mukaan. Sitten nestetystabletteja otin kanssa mukaan ekaa kertaa. Ainakin maistuu vesi vähän paremmalta. Aamupalat syyvään ja pistetään teltat kasaan ja sitten lähdetään kohti sitä ylimmäistä Porijärveä. Sinne on jotain 6-7 kilsaa vissiin. Tuo Roope laski. Voisi kyllä laskea väärinkin, en yllättyisi. No niin, nyt lähdettiin matkaan. Melkoinen tuuli käy täällä, mutta se on toisaalta kävellessä ei haittaa, kun viilentää mukavasti. Hieno maisema on tonne Vainosjärvelle. Vähän ei kumpikaan niinku, meillä ei ole suunnistuskokemusta kovin paljon, että armeijassa viimeksi molemmat on suunnistanut oikeastaan niinku kunnolla, mutta kyllä tää nyt tästä varmaan ihan hyvin lutviutuu. Meillä on vielä GPS-säkin varmuuden varalta mukana. Rinkat meillä painaa jotain, eilen oli lähtöpainot, mulla on vähän yli 30 kiloa ja Roopella 30 kiloa. Aika hauska, että meikäläisellä on tää Jääkäri XL-rinkka ja Roopella on tuo Jääkäri L-rinkka. Niin, en oo ikinä saanut tuota L:ää noin täyteen tavaraa, mitä tuo sai. En ois kyllä uskonut, että sinne niinku saman verran tavaraa menee kuin tähän meikäläisen XL. No, pikkuhiljaa nää tästä tyhjenee, kun syöpi pois eväitä. No niin, nyt lähdettiin sitten omille poluille tuo merkattu polku, mikä meni Muontisjärven rantaa pitkin.
Nyt tässä olisi tämmöstä aika kivistä metsämaastoa vähän. Muutama kilometri ainakin ennen kuin avautuu sitten maisemaan. Tai ainakin pitäisi avautua. Tuli myös vastaan semmonen toinen retkeilijä, mikä antoi muutama kalapaikkavinkin. Kalapaikkavinkin meille. Käydään kokeilemassa sitten myöhemmin tällä reissulla niitä paikkoja. Ei siellä mitään kalaa ollut. Tuossa on vieressä toinen lampi, niin käppälään sinne ja kokeillaan sieltä vielä. Matalaa on. Kyllä. Lähdetään kiertämään. Lähetään. Tuolta. Se meidän vieressä pitäisi olla joku vitu iso järvi, mutta mä ainakaan niinku... Joo, pysähdyttiin pitää taukoa. Vähän syyvää ja huilaillaan ja kokeillaan kalastaa. Tuossa vieressä on tämmönen pikkuinen lampi. Mulla on tosiaan tämmösiä... Olen kuivannut jauhelihaa ja sit ostanut semmosia valmis kuivaruokia. Mä tyhjensin ja laitoin ne tämmöseen minigrip-pussiin. Tässä on niinku 2 ateriaa yhdessä pussissa. Mulla on noita niinku 9 mukana. 8 päivää pitäisi olla ja yhdelle niinku ekstra päivälle mukana. Jos satuttais vaikka eksymään tai jotain muuta. Ja lisää protskua. Näin jo. Ei pekoni riitä. Pieni hauki. Joo. Ei tullut kuin 1 pieni hauki. Muuten ihan hiljasta. Se olisi muutama kilometri vielä sinne Porijärvelle. Tämmöstä maastoa. Pelkkää kivikkoa. Ei mene muutama kilometri. Muutama kilometri kyllä kovin nopeasti tässä maastossa. Ylös alas koko ajan. Tuolla on nyt se Porijärvi ja tuolla on Tuulijärvi. Me mennään tonne Porijärvelle etsimään nyt joku hyvä leiripaikka. Let's go. Let's go. Ei muuta. Teilläkö sulla filmipyörä? Tuoppa katto karttaa. Mitä siellä on? Onks toi Poukama... Tää vittu. Onks toi Poukama nyt tuo? On varmaan. Oh. Suunnistettiin päin persettä, että tää onkin se Tuulijärvi. Vai oliko tää iso Tuulijärvi, niin se on vasta sitten tuolla takana se. Tuolla takana on sitten se ylimmäinen Porijärvi. Että tossa on vielä tommonen kallion kielekä, mikä pitää kiertää tai mennä yli. Ja siitä menee sitten vissiin joku polku, mikä on kartassa, niin se niinku leikkaa tuosta läpi ja sitten me mennään sinne yöksi Porijärven alkuun. Se on sitten jo ihan sitä erämaa-aluetta. Joo, se on sitten veden ylitys. Ellei halua kastella kenkiä.
Hyvin. Vähän muuta. Perkeleen kova tuuli. Joo, nyt ollaan tässä Ylimmäisen Porijärven eteläpäädyssä. Tossa oli tommonen ihan hyvän näköinen nuotiopaikka. Kivistä tehty tommonen nuotiokehä ja sit siinä oli jotain vanhaa roinoa ja kattilaa ja kahvipannua. Mutta tuossa tuulee niin paljon, että ei siinä niinku on mukava olla, niin tultiin vähän tähän taaemmas. Tuo väsää tuolla jotain riipparia ja mä lyön teltan tähän viereen. Leiriytymisolut. Kyllä se maistuu vaan hyvältä. Varmaan joku 10 kilsaa tuli käveltyä tänään. Tuntuu kyllä jalkapohjissakin. Jotain 16 000 askelta, mutta se maasto on oma semmoista, että kyllä se verottaa. Olisi vielä varmaan vähän matkaa jaksanut kävellä, mutta kyllä tää on ihan hyvä näin. Kerätään vielä kalastelemaan tuossa illalla tekemään ruokaa. Meneekö se tarppi kiinni? Viene se kamera helvetti. Oi jees. No. Alkois leiri olemaan kosassa. Holla kanssa toi riippumaton torppi-operaatio edistyy pikkuhiljaa. Varmaan vähän pientä snacksia ja sit lähdetään taas katsomaan, että tulisiko kalaa. Se olisi ihan kiva saada se reissu ensimmäinen kala. Rautu, olisi kiva. Mitä sä lähdet hakemaan? Mitä sä lähdet hakemaan? Kunhan jotain sais. On nektaria. Nuokin heinät tossa mitä sä sanoit, niin ne on tässä ihan rannassa, ei siinä mitään. Nyt on kalaa kiinni siellä. No niin, otetaanko me tuo? Haluatko ottaa? Kyllä mä vähän toivon jotain muuta kuin hauke. Toinen hauki. Se oli vähän isompi, kyllä sen olisi syönyt nälkänsä, mutta just syötiin tossa, niin kyllä lähdettiin kalaan, niin turhaan niitä ottaa, jos ei ole nälkää. Että pitäisi olla semmonen kala, mitä ei ole saanut ennen nyt, niin sitä voisikin niinku maistella ja nauttia oikein kunnolla. Ei mitään. Kumma kyllä. Tuntuu, että näissä järvissä ei ole kaloja ollenkaan. Tai sitten ei osata kalastaa. Kaksi haukea kävi kiinni, mutta ei me niitä otettu. Katsotaan jos huomenna sitten, kun me lähdetään painamaan kohti sitä alempaa Porijärveä ja sitten kohti Vuontisjärveä sen jälkeen, niin jos sieltä tulisi kalaa. Uudet kohdejärvet ja uudet kohdekalat. Mä tässä vielä juo iltamyssyt ja
käydään sitten peti. Huomenna on sitten varmaan parempi keli, jos niihin säätiedotuksiin on luottaminen, mitä katsottiin vielä tänä aamulla. Mut saa nähdä. Ei muuta kuin huomiseen. No niin, huomenta. Nukuttiin siinä joku 9 tuntia varmaan. Ihan hyvät yöunet. Kello olisi nyt vähän yli 9. Kohta aamupalan teko. Hieno päivänä, että se on levät. Tuommoista pientä pilvihattaraa tuossa auringon päällä, tai edessä. Mut lämmittää kivasti silti tuo aurinko. Yöllä herättiin semmoiseen aikamoiseen rankkasateeseen ja tuulikin aika kovaa. Varmaan puoli tuntia valvoisin joskus 4 aikaan, kun se myrsky pauhasi siinä. Mut se meni onneksi ohi. Joo, se olisi kohta aamupalat ja aamukahvit juotu ja lähdetään kävelemään sinne alimmaiselle Porijärvelle päin. Pitää kiertää tää järvi eka ja siellä varmaan kokeillaan vähän heitelle. Sitten siitä jatkuu joki, mikä menee suoraan sinne Vuontisjärville, niin pääsee helposti sitä seuraamalla sitten perille. Sitten varmaan sinne jäädään yöksi. Nyt tultiin tähän joelle, mikä on kylläkin vähän kuiva, että tosta kyllä pääsee yli aika helposti. Me mietittiin, että joudutaanko me kahlaamaan, mutta kyllä täällä vaan on niin kuivaa, että ei mitään ongelmaa. Roope ottaa tuolla vettä. Pitää käydä kokeilemaan tuolla yksi kohta, missä on vähän enemmän vettä tuossa virtauksessa, niin pitää käydä jos jollain lipalla irtoisi siitä kalaa. Mutta tää on kyllä niinku maisemallisesti aika hienon näköinen paikka tää, mistä alkaa tää joki. Ei tarvitse tätä seurailla ja ollaankin sitten siellä alimmaisella Porijärvellä. Tää on rinkankaan ihan eri kuin hyppeen ilmeellä rinkaan. Kyllä tuolla pikkukaloja uisaattaa. No missä ne isot? Ei oo kaloja meille. Kato nyt, ihan helvetisti on pientä kalaa. Täällä näkyy tuolla. Ei meinaa kalaa tulla. Luvista on kuitenkin semmonen
hinta taas maksettu, että kyllä kelpaisi nyt edes yksi kala. Yksi joku uusi kala saa. Taimenta tai rautua, harjusta. Ihan hiljaista joka paikassa. Kohta alettaisiin olemaan tämän joen loppupuolella ja päätettiin, että lähdetään kairaamaan tuommoisten kukkuloiden yli. Tuolla on tommosia kukkuloita. Tää on semmonen kukkulajono, niin lähdetään sen yli menemään, niin päästään suoraan sen Porijärven eteläosaan. Ja siitä sitten se alimmaisen Porijärven oikealta puolta, niin Vuontisjärville ja Vuontislompololle päästään kätevästi. Ei sitä kalaa nyt mennä mistään tulla, että pitää varmaan tehdä taas pussiruokaa. Sitä samaa kuin joka päivä. Saatiin äsken kännykkään hetkeksi nettiä, niin tsekattiin säätiedotus, niin se on luvannut parin tunnin päästä koko loppuillaksi aika kovaa sadetta, niin me tehdään nyt niin, että me kierretään tätä alimmasta Porijärveä tonne. En mä nyt sitä osaa selittää, mutta me mennään nyt sinne tekemään leiriä. Ja sitten päästään pitämään sadetta, jos alkaa satamaan. Ei jatketa sen pitemmälle tänne. Helkkarin muista pirunpeltoa tässä nyt on, mitä pitää mennä. Joo, se alkoi satamaan nyt, niin lyötiin leirikasaa ja ollaan nyt tässä riipparin tarpeella, niin ruvetaan tekemään vähän evästä, ei olekaan syöty sitten aamun jälkeen. Saatiin tommonen vähän reilu 30 senttinen harju. Se on vähän sitten semmonen niinku jälkiruoka ton meidän pussiruoan päälle. Nyt kun on toi kalastussaldo avattu, niin nyt on oikeus maistaa tuota Thousand Lakes Forest Vodkaa. Otin tän mukaan niin sitä varten, että voitetaan aina maistaa sitten silloin kun saa kalaa. Niin testaillaan. Onko? On. Ei saakeli. Nyt on kyllä semmoiset herkkuevät. Paistettiin äsken se harjus tuossa ja Roope pilkkuu nyt meille vähän makkuraa. Ja tää on kyllä nyt semmonen kulinaristi elämys, että avataan tämmönen kulinaristi olut. Nyt kun näki se säätutka. Nyt olisi ruuat syöty ja juomat juotu. Tulin tänne telttajoon ja pistin itselleni tähän nukkumaan hommat valmiiksi. Varmaan pitää yrittää ummistaa silmiä pikkuhiljaa. Kello on 8, ulkona sataa sen verran, että ei pysty oikein kalastaa eikä tehdä mitään muutakaan. Tehtiin siinä äsken vielä reittisuunnitelmat seuraavalle päivälle valmiiksi. Se saa riittää tältä päivältä. Tänään oli oikein mukava päivä. Että se joki oli tosi siisti. Siellä niin olisi voinut olla pitempäänkin, mutta rajallinen aika ja kelit, niin ne määrää aika paljon. Mutta ei siinä. Hyvää yötä ja huomenna uusi päivä.
Joo, kyllä sitä tuli ihan hyvin nukuttua tuossa yöllä, vaikka satoakin aika paljon. Että olisiko se sade loppunut joskus aamuyöllä taas. Tosi kovaa sadetta oli. Se on sitten päivä numero 4 ja tänään me sitten yritetään päästä nyt sinne Vuontisjärville. Eilen jäi tekemättä sen, niin tehdään se tänään loppu. Tämähän on tosiaan niinku meikäläisen ensimmäinen erämaavaellus. Että en ole aikaisemmin ollut tälle ilman merkittyjä polkuja kautta suunnistamassa. Eikä tuo Roopekaan ole. Onko se viimeksi armeijassa ollut metässä, että ei sekään niinku mitenkään harrasta tätä sen kummemmin, mutta ihan hyvin tuokin näyttäisi pärjäävä. Paremmin kuin moni muu. Tehtiin sinne ripeät aamupalat ja laitettiin kamaat kasaan. Me kokeillaan vielä kalastella, jos saatais vähän ruokakalaa päivälliseksi. Kello 11, niin lähdetään tuossa 12 aikaa sitten jatkamaan matkaa. Tuolta se lähtee se Uutuajoki. Leikattiin tämmösen nyppelän yli, niin säästettiin vähän ajallisesti tuossa matkan taas. Jos sieltä tulisi kalla. Jos se tästä nyt tulisi se Roopehamumma mittataimen. Tuolla oli äsken jotain vanhoja kaljatölkkejä ja kumivene jätettynä tuonne. On se kyllä uskomatonta, että niitä täältäkin löytyy. Ei tätä kalaa tuu ikinä. Koskaan. Näin on. Isompi. No, pistetään se ruuiksi. No niin, se olisi ruoka-aika. Saatiin tuosta Uutuajoesta yksi hauki. Minä sain. Eka tehdään vähän pestopastaa ja jauhelihaa ja sitten pistetään noin kalat pannulle sen jälkeen. Annos vähän lisää suolaa, että ikinä on liikaa. Makuupala. On. Onko Kyllä se on. Onko suolaa? On suolaa ja on hyvä. On hyvä. Kyllä on. Se olisi kalat syöty ja sitten pitäisi pakata kamat ja lähteä taivalta kohti sitä Vuontislompoloa. Helkkarinmoiset tuulenpuuskat täällä käy. Illaksi on luvattu jotain 15 metriä sekunnissa ja huomenna pitäisi olla parikymmentä. Katsotaan miten Fjällrävenin teltta kestää. En tosiaan ottanut sitä tunnelitelttaa mukaan, vaikka olisi ehkä kannattanut. Eiköhän tuo kun kiinnittää kunnolla.
Siisti paikka. Tuolla vesi putous. Mitä me ei nyt päästä katsomaan, mutta se on kyllä aika mahtava. Nyt oltais täällä Vuontislompololla. Tuolla on ton mehtän takana, niin siellä on ne Vuontisjärvet. Ja me tultiin tähän Vuontislompololle, koska tästä sitten on huomenna lyhyempi matka Routasen kurulle. Tuo loppumatka, mitä me tultiin sitä joen vierusta ja oikeastenkin parista kohdasta, niin meni suhteellisen nopeasti. Tuo oli tommoista mäntystä kangasmetsää, niin pääsi etenemään aika nopeata tahtia. Tästä löytyi tämmönen nuotiopaikka ja kiva järvinäköala. Niin tässä vietetään tämä ilta. Jos sitä vielä illalla tuohon vääntäisi nuotiot, niin ei olisi hassumpi. Siinä olisi nyt tuo meidän leiri. Se on vähän tiiviisti kasattu, mutta eiköhän me yksi yö pärjätä. Tuossa Roope suodattaa vettä. Tuolta löytyi äsken semmosia kaatuneita keloja, niin keräsin siitä tämmösiä oksia. Niin kyllähän se terve, tehdään illalla pienet nuotiot ja nautitaan viimeiset asennusoluet nuotio äärellä. Nyt lähdetään kokeilemaan, saataisiko jotain grillattavaa. Vittu, onko se sen? No. Harjus. On. Näyttää ainakin. On. Yes. Oi. Joo, harjus. Yes. Joo, tuo vaan. Aika samaa luokkaa. Ehkä pikkasen isompi kuin äsken. 6 harjusta sieltä tuli. Isoin oli 35 senttinen ja loput oli sitten 30-35 senttisiä. Yksi päästettiin vapaaksi. Näissähän on se, että näitä saa per vuorokausi 3 per nuppi ottaa, niin näitä tuli sopivasti just 6. Just 6, niin näistä saa hyvät iltapalat.
No niissä on yö yli nukuttu ja tehtiin tuossa äsken aamupalat ja pakkailtiin kamppeita. Yöllä taas satoi vähän sinne. Piti kuivatella kamppeita ennen kuin ne pystyi pakata, mutta nyt me lähdetään sinne Rautasenkurulle päin. Tuossa matkalla tuli semmonen jantteri vastaan, mikä antoi meille semmosen vinkin, että siellä on semmonen hauiksen muotoinen lammikko, mistä pitäisi tulla kulma kalaa. Niin lähdetään kokeilemaan niitä. Josko sieltä irtoisi. Hauskan näköinen, kun tuosta on maata sortunut ja tuo puu on kaatunut sinne joskus varmaan mukana, mutta siinä se kasvaa vieläkin edelleen ylöspäin. Tässä on vielä vähän isompi tapaus. Huvittavan näköisiä. Tää oli kyllä hyvä yöpaikka. Rinkka täyttyy joka päivä, tai remmit on kireemmällä, vaikka tavaraa lähtee vaan pois. Ei jumalauta. Ei se voi olla näin tiukka vielä. Ruoka vähenee, mutta reppu kiristyy. Meille tuli nyt tenkkapuu. No siitä joutuu kroksit laittamaan, että pääsee yli tai ellei pääse tonne hiekkasärkelle. Jotenkin näppärästi. Onhan tuo viileitä säätää. On. No niin, aletaan lähestymään kurua. Helkkari vaikeeta maastua täällä. Kaikkialla tämmöstä kivikkoa ja kivien päällä sammalta ja onkaloita siellä täällä. Pitää olla huolellinen, ettei astu huti. Luvannut illaksi 19 metriä sekunnissa tuulta. Katsotaan miten pärjätään siellä. Onko siellä kuru? Aukee silleen, että voisi olla kuru. Nyt on siisti. Jumalauta. On kyllä siisti tää kuru. Ei tää kaikissa kuvissa ja videoissa niin näyttänyt näin siistiltä, mitä tää oikeesti on. Tosi hieno ja massiivinen. No nähdään löytyisikö tuolta vielä parempi paikka. Tuolla näkyy tommonen kallio tuolla kaukana. Ja siellä olisi vielä hienommat maisemat. Tuo on vissiin meidän reitille vielä tuommoinenkin nyppylä, niin me lähdetään kyllä nyt suosiolla tuonne alas kokeilemaan. Sekin voi olla virhe, että sieltä joutuu kivetä takaisin ylös, mutta on tää kyllä... Tää on ihan helvettiä täällä päällä. Alahan tullut. No niin, nyt päästiin tänne kurun pohjalle. Täällä ei ole paljon vettä nyt tällä hetkellä, kun on niin kuivaa. Ei täällä, missä me nyt ollaan, niin ei me oltais päästy tähän, jos vesi ei olisi noin alhaalla. Hienosti avautui toi kurun pohjoispää tonne ylöspäin. Tuohon oli joku tehnyt nuotiopaikankin. Melkoista rymyämistä se kyllä oli tuolta huipulta alaspäin. Toivotaan, että ei joudu enää uudelleen kiipeämään ylös. Jalat ihan hapoilla. Oho. Vähän ainakin vettä. Vesitäydennys. Vesitäydennys ja katsotaan karttaa.
mikä on homman nimi ja mä heitän takin päälle. Täällä on vitu kylmä. Pysähyttiin pitämään taukoa tähän. Mikä tää nyt on? Tämmönen saareke täällä Kurun pohjalla. Syö vähän ruokaa ja huilataan hetki. Tuo kulma olisi jaksanut vielä mennä ja mä jätän jälkeen, mutta jätetään tuommoiset puheet omaan arvonsa. Tästä olisi vielä joku 2,5-3 kilsaa sinne hauiksen muotoiselle lammelle, mikä on siellä päädyssä. Toivottavasti kerettäisiin sinne ennen ilta. Tuolla se äänessä. Tuolla päädyssä syötiin meidän lounas. Päätettiin lähteä tänne vähän niin kuin Norjan puolelle, tänne itärinteen päälle tätä Kurua. Täällä on paljon paljakkaampaa tää maasto ja tämmöistä kallioisempaa, niin täällä on helpompi mennä eteenpäin. Mutta oli paha nousu äsken mikä tehtiin. Siinä oli muutama porokin, niin katseltiin niitäkin sitten siinä ohi mennä. No perse niin loppu tätä kiipeämistä. Kyllä välillä tehdään niinku huonoja valintoja, mutta tämä oli niinku ihan helvetin huono valinta. No en mä niinkään ollut parempi. Tuosta pitäisi vetää yli. Tuo kahden tunturin halkoo tommonen railo, mikä menee tonne alas asti, niin siitä on pakko yrittää mennä yli. Yli tuosta kohdasta. Mistä sut kiinni? Hei. Vitun virve. Siinä on sit seuraava. Mikä tämä? Ei parane humpsahtaa saat. Onkohan tuo hyvä idea? Siinä varmaan piruraikasta vettä. Se voi olla. Vielä on kyllä käveleminen. Oo. Ei kannatakaan liian ala sivuttautua vielä. Ei. Ei mitään järkeä. Niin kova tuuli. Kaikkea sitä lähtee. Tuolla on meidän järvi. Se oli siinä. Ei saakeli. Tähän jää. Jäähän. Joo. Onko se Aika puhki. Joo, vittu. Kroksit lähtee heti jalkaan. Koukut lähtee heti jo. Siihen lyötiin leirikasa. Just niinku vastatuuleen. Mutta niinku ei jaksa kiinnostaa enää, että kyllä toi vei niin pahasti mehut toi taivallus tuolle. Siinä oli varmaan 5 tai 6 kukkulaa, minkä yli piti mennä. Että jyrkännettä jyrkänten perään. Helkkarin raskasta. En tiedä jaksetaanko vielä käydä kokeilemassa, että tuleeko kalaa. Sen takia me tänne tultiin. Mutta saa nyt nähdä. Huomennakin pitäisi olla ihan ok keli, niin kerkeä kyllä niinku huomennakin kalastaa, mutta katsotaan. Tehtiin vähän suunnitelmia, niin huomenna lähdetään tonne
Ylängölle päin. Siellä on semmonen lampi, millä ei ole nimeä, niin me tehdään sinne leiriä. Käydään sitten tekemässä pistoja niille lammille, mitä sinne sitten on ympärillä. Sieltä on sitten joku 20 kilsaa yhteensä sinne Vainosjärvelle. Meillä on sitten 3 päivää aikaa tehdä se, niin ei tule turhan kiire sitten tuossa matkan teossa. Käytiin äsken kokeilemaan, onko tuolla kalaa, mutta eihän siellä mitään ollut taaskaan. Ei mitään eloa. Mut joo, semmonen NS-välipäivä huomenna. Nyt varmaan syö vähän vielä kuivelihaa ja painellaan sitten unille. Se olisi keskiviikkoon herätty ja vedet kiehautettu ja juon tässä vielä aamukahvit. Ja meille sattui nyt varmaan reissun paras leiripaikka. Tässä on niin hyvät maisemat. Nyt ei tuulekaan juuri yhteen, niin kelpaa tässä istuskella. Hetken kuluttua varmaan ruvetaan pistämään leiriä kasaan ja käydään vielä kokeilemassa tosta, että tulisiko tuosta kalaa ja sitten lähdetään jatkamaan eteenpäin. Joku toinenkin porukka tuolla on riippareilla näköjään. Toiset ihmiset koko reissun aikana, niin kuin ketä ollaan nähty. Ei kyllä olla käyty puhumassa niitä, me vältetään ihmisiä. Vähän mastuu opettaa. Aika kelinen. Hyvä. Nyt lähdettiin vähän matkaa siitä meidän leiriltä menemään sitä meidän Kohdajärveä kohti. Jätin tähän heittelemään. Eilen kun nähtiin sieltä Kukkula tai Tunturin päältä, mikä onkaan, niin nähtiin se vesiputous, niin käytiin katsomassa sitä äsken. Oli kyllä vaikuttava näköinen. Siinä oli niinku tuo hauiksen muotoinen järvi. Siitä niinku meni vettä lampeen, mikä oli vähän alempana. Ja siitä lammesta sitten lähti se vesiputous sinne kuruun. Että aika vaikuttavan näköinen. Semmonen kunnon, no ei nyt vesiputous jo oo, mutta kuitenkin aika vaikuttava. Mistähän se puro lähtee? Tuolta, jostain kato äsken tehtiin. Nyt oltais tultu tämmöiselle, onko tää nyt 3. järvi oikealta laskettuna. Tätä järvijonoa. Mä en muista nyt tän nimeä, mutta tuolta jostain pitäisi lähteä semmonen joki, mikä lähtee sitten niinku sinne Ylängölle päin. Ja siellä on sitten semmonen nimetön lampi, minne me mennään yöksi. Tää on tämmönen vähän kevyempi päivä. Kyllä huomaa, kun kävelee nyt tätä polkua pitkin tänne, niin miten helpolla tänne olisi päässyt. Että se oli huono päätös eilen, että me lähdettiin sinne Kurulle
niin huonoja reittejä pitkin, että sinne olisi pitänyt tehdä vaan vaikka pari pistoa jostain kohdasta, eikä lähteä menemään kumpaakaan sivua pitkin. Saati sitten sinne pohjalle. Että äärimmäisen raskas päivä oli kyllä. Tänään on vähän rennompi päivä. Tuossa aikaisemmalla lammella niin kalaa kävi jo kiinnikin, mutta pääsi irti. Muutama kerran seuraili sitten vielä siinä, mutta ei ihan saatu kiinni. Jos se sitten myöhemmin tänään tulisi. Pärisi illalla paistaa pannulla kalaa. Me kyllä tehdään näitä reittivalintoja niinku esimerkillisesti. Rakennettiin tommonen nopea tuulensuojaviritelmä tuosta tarpista. Tehtiin siinä sapuskat ja lounastettiin. Nyt lähdetään kalastelemaan tonne. Tuolla takana on, noiden kukkuloiden takana on noita erämaalampia. Niin lähdetään sinne, jos sieltä löytyy se jättitaimen. Tänne Ylängölle päästiin ihan näppärästi sitä jokea pitkin. Se oli suurimmaksi osaksi kuivunut, siellä oli pelkkiä kiviä. Niin hypittiin niitä kiviä pitkin tänne. Myrskyn pisti, vaikka se alun perin lupaili, että olisi reissun tyynein päivä tänään. Katsotaan mihin saadaan teltta. Sitä ei ehkä viihti ihan tuohon niemennokkaan jättää, jos illalla vielä tuulee samalla lailla. Käväs tuo katto. On kyllä melkoista Mordoria tämäkin. Pelkkää kivikkoa. Sitten odotellaan. Saman tien kiinni. Meinasin kaastua. Heitin niin kovaa. Nää on ihan kivoja nää lammet, mutta nää on aika pieniä. Tuossa on vieressä isompi. Niin joo. Vähän kengät pois. Haista paska. Millähän tuon saisi tuosta kiinni? Mä en uskalla vetää tätä yhtä. Vedä ihan pikkasen, että rupeeko tuo liikkumaan. Se on, kato miten pienesti se on siinä kiinni. Ei, Siellä on mun lotto saatana siellä. Ei kuuntele. Se on kaksin kerroin. Tuolla on tän verran menee pätkää tonne asti. Vedä vähän se. Joo. Meä. Siellä on mun lotto. Hussaa. Kato. Tuolta se katkesi. Tuosta. Ei se tuoltakaan. Se on vittu kato jurnuttanut sitä heikemmäksi sitä koko siima-osuutta. Sitten se on vaan katkenut, kun mä löin tää kiinni. Tästä. Ei nyt lotto ollut siellä. Onko se kiinni? No. Pohjassa? Ei. Mä en muista sitä vitun puolasolmua. Ei siihen nyt puolisolmut auta, kun tuo pasko on näköjään tuo päätys. No. Ei siihen mitkään puolisolmut auta. Niin, mutta ussi ihmisessä. No sille käy samalla lailla kuin tälle. Niin, mutta... En tiedä, onko se sitten Kato, kun meni paljon siimaa tonne. Ei jäänyt paljon tuohon. Missä se on nyt se lotto? Pidä tuota.
Tolle jos saat kalaa, niin laittaa jo kalja Inaarissa. Tää tälle. Niin. Siinä saa vähän käsiin vispaa, että rupeaa tuo pelti pyörimään. Tarvitko kalja Inaarissa? Tarjoa. Aika pieni potti. Joo. En tiedä, pitääkö se vielä yksi katkaa tosta. Etkö? Nyt on nää peetiä. Älä! Se ei lähde, se on kiinni nyt siinä. Anna supi. Tämmönen telttapaikka valikoitu nyt sitten täksi yöksi. Ihan mukava nuotiopaikka tuossa, mutta me nyt ei varmaan notskeja ruveta tekemään. Ei täällä ole oikein puita, niin ei jaksa lähteä etsimään enää. Kello on kuitenkin jo varmaan yli 9 reippaasti. Huomenna on sitten tarkoituksena lähteä tuosta väliköstä kohti Rovijärveä. Siellä olla sitten seuraava yö. Ja kalastaa siinä matkalla. Pitää aamulla vaan laittaa mulle uusi siima, kun vanha siima katkeili ja sitten katsottiin, että missä oli vika, niin se oli terävöitynyt se vavaan ylimmäinen rinkula. Niin jouduttiin sitten katkaisemaan siitä palanen. Sekään ei riittänyt, niin jouduttiin katkaisemaan vielä toinen palanen. Niin se on nyt 15 senttiä lyhyempi sitten. Mutta niin. Siima on niin vähän, että sillä ei pysty heitellä kunnolla, niin pitää aamulla vaihtaa se. Hyvä on nyt varmaan iltapalat tässä ja sitten nukkumaan. Ei mitään ihmeellisempiä. Huomenna tähän lettuihin. No niin, se olisi torstai-aamu ja on muuten tyynein aamu, mitä on ollut koko reissun. Et ei tuule juuri yhtään. Silloin kun herättiin, ei tullut yhtään. Nyt vähän väreilee tuo pinta jo tuolla järvessä, mutta silloin aamulla niin ei ollut mitään. Ja päästy aurinkokin vähän enemmän. Me syötiin tuossa aamupalat ja me ruvetaan nyt värkkäämään muu virveli uutta siimaa kiinni. Sitten lähdetään jatkaa matkaa kohti sitä isoa Rovijärveä. Ei pitäisi olla kovin hankalaa maastoa tuolla. Nyt olisi siimat vaihdettu. Siimat vaihdettu tähän puolivirveliin. Sitten 6 kilometriä olisi matkaa sinne Rovijärvelle. Tässä on vähän isompi järvi tässä välissä, niin me kokeillaan metsästää sitä suurtaimenta siitä. En tiedä noista tunturilammista, että onko se vaan ollut joku mielikuva vai mistä se johtuu, kun ajatellut, että niissä olisi kalaa. Mutta ne on niin pieniä, että eihän niissä varmaan mitään ole. Tai jos on ollut, niin kyllä ne on joku sieltä käynyt ja hakee aikoja sitten pois. Ne on kyllä näitä isompia tunturijärviä, jos jotain missä niitä on. Mut joo, jos tuolta tulisi se jättitaimen. Ootko siinä airoja? Perkele, sillä soutaan tää järvi läpi. Se olisi Hirvasjärvi. Siinä olisi ollut veneekin, mitä se ei ole lukossa tai mitään, niin jos oltais eilen tultu tähän, niin oltais kyllä käyty kokeilemaan tuolla heittele tuolla järvellä. Tossahan oli tuossa meidänkin nimettömällä järvellä tai lammella, mikä olikaan, niin siinäkin oli vene, mutta se oli paskana, niin ei pystynyt sillä lähteä.
No tee ite perässä sä tänään. Tuu ite perässä. Saatana. Tuu perässä. Perkele. Nauruskelet siellä kameran toisella puolella. Piileskelet siellä. Tästäkö se tulee? No tuleeko? Ei mitään. Kohta on järvi vedetty läpi ja ei sieltä mitään tuu. En tiedä, me luultiin, että täällä saisi helpommin kalaa, mutta se kaveri, mikä suositteli sitä hauiksen muotoista lampea meille, niin ei se kyllä paskaa puhunut, että vaikeita vesiä. Tosin se kyllä sanoi, että sieltä hauiksen muotoiselta lammelta sieltä tulee kalaa, mutta ei sieltä kyllä tullut kalaa. On tää niin tätä. Nyt on aika huikeet maisemat. Menee kyllä top 3 täällä. Aivan niinku käsittämättömän hienot. Tultiin tuolta ylhäältä. Ei näy kunnolla tässä, mutta aika korkealla me oltiin tuolla Ylängöllä. Kun näin korkealta näki tuon pienen Rovijärven. Tuolla ylempänä meni kanssa hirveä molahus kuului, niin katsotaan mikä siellä menee. Niin poro meni kaislikossa. En saanut ihan kunnolla sitä videolle, mutta kuitenkin. Tuolta sitten etsitään ylityspaikkaa ja pitäisi olla pari ylityspaikkaa tuossa aika lähellä. Sen jälkeen lähdetään etsimään sitten yöpaikkaa. Ei ole enää paljon niinku matkaa tälle päivälle. Pieni lounastaako tähän väliin? Tuolla on tuo pieni Rovijärvi ja tuolta välikosta tultiin alas. Sitten jatkuu tää pieni Rovijärvi tuonne puolelle ja me kävelään nyt tätä rantaa pitkin ja se vaihtui sitten yhdessä vaiheessa sitten siihen isoksi Rovijärveksi. Niin sieltä etsitään sitten leiripaikka ja päällikkö kehuu, että hän tekee meille tänään illalla lettuja. Salaisella ainesosalla. Salaisella ainesosalla. Mikäköhän se voisi olla? Se selviää illalla. Mitä jos tehdään tähän jaksopoikki tästä, että se selviää ensi jaksossa? Jatkettiin matkaa siitä lounaspaikalta ja ollaan tultu varmaan joku 1,5-2 kilsaa. Ja kohta ollaan sitten semmoisen nyppylän kohdalla, mistä leikataan metää yli sitten meidän suunniteltua leiripaikkaa. Tää on kyllä varmaan ollut hienoin tämmönen yksittäinen polku. Tää kulkee tätä järvijonoa pitkin ja tuolla päädyssä näkyy noi tunturit. Niin kyllä kelpaa kävellä vielä tämmöisellä kelillä. Täällä on varmaan 20 astetta lämmintä. Roopella menee hermot, kun se ei saa kalaa. Sillä loppuu sikarit ja kaikki muutkin kesken. Niin sillä menee hermot, kun sillä ei ole enää mitään herkkuja. Kai se on se kelaanit vähän tiukemmalla. On. Kyllä mä sitä säädin jo se heti sen jälkeen, mutta se ei vaan nyt napannut kunnolla kiinni tästä. En tiedä onko tässä, jos kelaa vähän nopeampaa, niin meneekö se niinku yksi syvemmälle. Mä en ole ihan varma. Ei mene hermot. Ei mene. Kut, nyt. Tapaamme ensi jaksossa. Koko päivä kalasteltu tässä.
Nyt tuli ensimmäinen kosketus. Roope sai tommosen vähän päälle 40 senttisen taimenen. Se on 50 senttiä se alamitta, niin päästettiin se takaisin. Mutta oli Roope ensimmäinen taimen. Kyllähän tuo hymyili aika veikeästi tuo ukkeli. No niin, nyt oltais täällä Iso Rovijärven rannikolla, mikä on aika kivinen. Siihen löin teltan kiinni ja Roope väsäilee, te näkyykö sinne, mutta tuolla on tarppi ja riippari tuloillaan ja aurinko nousee siellä nätisti. Kello on kohta 7, niin tässä kerkee vielä hyvin nautiskella illasta. Tuossa on nuotiopaikka, niin tehdään siihen tulet ja tehdään niitä lettuja sillä salaisella ainesosalla. Tuolla oli joku toinenkin porukka, mikä sieltä huuteli meille jotain, vaihdettiin siinä kuulumiset. Ja sitten joku mökirämä, en tiedä onko siinä ollut joskus joku asunto vai kesäpaikka vai mikä siinä sitten on ollut. Vanha konjakkipullo ja jotain muuta romua sieltä löytyi. Tuolla oli myös aikaisemmin, kun käveltiin tänne meidän leiripaikkaa kohti, niin tosi hyvän näköinen nuotiopaikka. Tai itse asiassa parikin. Sinne myöhemmällä nuotiopaikalla, niin siihen oli jätetty ihan jäätävä pala pressua. Ja mä vaan mietin, että kuka niitä tänne jättää. Että siinä ei ollut mitään helttasaunameininkiä eikä mitään muutakaan, niin mä en tiedä mitä varten se pressu siinä voisi olla. Se oli vielä semmoista pilipalipressua. On se kumma, kun pitää noita niinku tänne asti tullaan ja täältä löytyy tommosia edelleen. Kyllä kelpaa muuten. Tuohon tänne, taimen. Yes. Se on mittataimen. Onko mittataimen? On se kaunis kala. Ei ne oo valehellut. Ensimmäinen mittataimen. Näin on. Ensimmäinen mittataimenhan sieltä tuli. Heiteltiin Roopen kanssa vielä tuossa illalla. Kierrettiin tätä rantaa, niin tuolta rannan päädystä niin tokalla heitolla nappas Roopella kiinni. 50 piste jotain. Jotain oli se mitta. Otettiin se mukaan, että ei olla aiemmin lyöty pannulle taimenta. Se aikaisempi taimen oli jotain, minkä Roope sai. Se oli jotain vähän vajaa 40 senttinen, niin tuo oli ihan reippaasti ja isomman näköinenkin. Että kyllä kelpaa päästä maistelemaan. Huomenna vielä olisi aikaa meikäläisilläkin yrittää saada taimen tai rautu. Rautua nyt ei olla saatu vielä kumpikaan, että sitäkin olisi kiva päästä maistamaan. Kohta tehdään tuohon tuleet ja siinä sitten vietetään loppuilta ja painutaan pehkuihin. Saunan tuoksu hiuksissa, syksyn värit iltataivaalla. Istuvat he kaksin, poika tekee nuotion. Pyhäjärven pinnalla, usva nousee kuulemaan. Luontoäiti kuiskaa, kesä ohi on. Kanssasi valvon syyskuisen yön. Tuuli tuo lounasta valssia viimeistä.
Sitä kanssasi valvon syyskuisen yön, kun suven retki päättyy monta talven nukkumaan. Huomenta. Melko se on tuulinen keli. Koko yö heräili hirveisin tuulenpuuskiin. Kun ei tuota mun telttaa oo tehty mihinkään koviin tuuleen. Täälläkään nyt on aika kova tuuli. Roope on tuolla kiven takana tekemässä aamupalaa tai keittämässä meille vesiä ja siellä ei tuule niin paljon. Meikäläinen rupeaa tässä pistämään kasaan näitä kamppeita. Ei tässä tuulessa ole mitään järkeä ollut. Parempi syödä nopeasti aamupalaa ja lähteä vaan jatkamaan matkaa. Otettiin suunnattua Kärsilän Tuulijärviä. Ollaan menty nyt jo hyvää matkaa sinne päin. Hirvetä mordoria tää kunnon kivikko. Ei niinku alkaa tulee korvista pihalle nää kivet. Onneksi voi koko seuraavan vuoden välttää kivisiä paikkoja. Mulla on jalatkin, vasen jalka ihan mustelmilla, että varmaan tullut tuosta kiville hyppimisestä. Luulisin näin. Ja mä en nyt paljon tässä varmaan kuvaile, kun tuulee niin paljon jotain, niin vaikea kulkusta tää maasta. Tässä tää meidän ylityspaikka nyt ois. Niin kuin kuvasta näkyy, niin aika kuivaa on. Tuolla suunnassa on se Ymmyrkäisen Tuulijärvi. Tästä menee tämmönen joki sitten. Muistaakseni toiselle järvelle tai rammelle. Tästä me vaan nyt sitten jatketaan suoraan. Siellä pitäisi tulla Kalatonjärvi, jos se olisi vasta, ja sen jälkeen Vainosjärvi. Tarkoitus olisi sinne Vainosjärven rantaan. Rantaan tehdään leiri tänne. Huomenna sitten kävellään autolle sieltä. Kyllä käy tuuli. Varoppa, joku kivi siinä liikkuu, jos kun tuu. Nyt oltais saavuttu tänne Vuontisjärvelle hirveiden kipujen saattelemana. Mikä? Vainosjärvi. Vainosjärvelle hirveiden kipujen saattelemana. Molemmat jalat ihan tuusan nuuskana. Tuo vielä haluaisin, että lähdetään tuonne vastarannalle kävelemään paremman leiripaikan toivossa. Näin on. Se tuo mies ei kyllä osaa muuta sanoa kuin näin on ja joo on. Näin on. Näin on. Mahti taime. Tuosta rannasta taltutetaan. Eli siis pikakelauksena käveltiin sieltä Iso Rovijärven tuntumasta noin 7 kilsaa tänne Vainosjärvelle nyt. Ja nyt jätetään leiripaikka ja pakko päästä huilemaan, että nyt on paikat niin kipeänä oikeesti, että ei tossa ole mitään järkeä tossa kiven määrässä mitä täällä on. Ei tarvii tulla tänne hetkeen kyllä uudelleen. Keliikin tyyntyy, ei tuule enää läheskään niin paljon mitä aamulla. Niin leiri pystyy ja lähdetään katsomaan, saataisko me vielä se
mahtitaimen tuolta. Se on kulma vähintään 72 senttinen se semmonen mahtitaimen. Että eilinen mittataimen jää vielä siitä mahtitaimenesta reippaasti. Mulle kyllä kelppaisi mikään vaan kala, mutta katsotaan. Nyt olisi leiri kasassa ja lähdetään vielä Roopen kanssa kokeilemaan, että nappaisiko se mahtitaimen tuolta. Ajateltiin mennä sinne pitkälle särkälle, mikä tuolla on. Niin ei siellä viime kerralla käytykään silloin, kun tultiin tänne viikko sitten. Ei tässä varmaan tänään ole sen kummempia suunnitelmia. Että kuvailla, jos kalaa tulee, ja jos ei, niin ei varmaan sitten mitään muuta. Että pitäisi ruveta satamaan muutaman tunnin päästä, niin ei tässä mitään kummosta kerkeä tekemäänkään. Semmosta. Eihän siitä kalastamisesta mitään tullut, kun siellä oli varmaan 16 metriä sekunnissa tuuli. Niin aika joutavaa hommaa tommosella kelillä. Nyt meillä on täällä lounastauko. Meikäläisellä on Tex-Mex-pata ja Roopella on siinä carbonara. Ja siinä on meidän romanttinen nuotio. Semmosilla mennään tämä ilta ja kohta varmaan mennä nukkumaan. Kello alkaa olemaan sen verran, että voi mennä jo petiin. Huomenna aikainen herätys ja sitten lähdetään käppäilemään sinne autolle päin. Sinne on jotain 5-6 kilsaa vielä matkaa. Et enää aamulla piilottele. Häh? Et enää aamulla pistä. En mä aamulla. No niin, se taas sateiseen aamuun taas herätty. Laiteltiin tuossa leiri kasaan Roopen kanssa ja syö vähän aamupalaa tässä. Siinä olisi ruikkaria koskenlaskijalla ja metukalla. Näyttäisi toi koskenlaskija kestävä ihan hyvin. Mulla on koko viikon ollut tää paketti mukana. Tai koko 9 päivää. Eikä ole mennyt miksikään. Että ainakin tuntuisi kestävän hyvin. Lämpimiäkin kelejä tuo koskenlaskija tuolla repussa. Tänään ei varmaan ole mitään kummempaa kuvailtavaa tässä, mutta mä voin vetää jonkun yhteenvedon reissusta tuossa myöhemmin. Me lähdetään kävelemään autolle päin, sinne on jotain 7 kilsaa. Saa nähdä, joutuuko vielä sadeviitä vetämään päälle. Tuo on kyllä ankea kaveri tuolla seuraamaan, kun mä kuvaan, jos se on tuolla kelettaskussa tuolla. Rakaan koko ajan. Siinä se on taas kato. Kurjat kelit pisti paluumatkallekin nyt. Helvetin hiostuva keli ja sataa tälleen vähäsen koko ajan. Ei oikein, ei voi ottaa takkiakaan pois. Kun sitten kastuu tuolla alla vaattaa. No ne on kyllä hiestämärät jo. Kuitenkin. Mut joo, yhteenvetona tuosta Vätsäristä, niin helkkari hieno paikka kyllä. Täytti kaikki odotukset. Maasto oli kyllä raskainta, mitä niinku meikäläinen on kävellyt. Oli kyllä raskain vaellus, mitä on tehnyt. Ihan heittämällä, että niinku molemmat jalat rikki. Sitten niin paljon paluuttomia kilometrejä. Semmoista kivirakkaa ylös alas. Mutta ei mitään järkeä. Yliannostus kyllä nyt tuli kivistä tällä reissulla. Mutta vedet, kirkkaat vedet, hienon näköisiä vesiä kaikkialla. Yläängeltä hienoa maisemaa alaspäin. Kalaakin tuli. 6 harjusta, 3 haukea ja 1 alamittainen taimen ja 1 mittataimen. Ei tullut sitä mahtitaimenta, mutta se käy seuraavalle kerralle. Oli kyllä paras kalaa se taimen, mitä on ikinä syönyt. Pannulla paistettiin tosiaan siinä illalla sen. Ihan helkkari hyvä. Makosa, niin kuin Roope sanoo.
mitähän muuta vielä tästä paikasta. Meikäläinen unohti myös, tai hukkas silloin toissa vai eilisaamuna, kun oli se tuulinen keli, niin Experin makualustasta se suojapussi. Mä veikkaan, että se lähti sen tuulen mukana, se oli niin kova tuuli. Ei riitä, varmaan oli melkein 20 metriä sekunnissa se tuuli. Ja vielä ihan suojattomalla paikalla oltiin. Niin, se vei sen suojapussin mukana ja sitten Roopelta lenti 1 lotto järveen. Meikäläisellä 1 lotto puussa ja yhden loton vei hauki. Eli 3 uistintakin Vätsäri vei. Eli voisiko sanoa näin, että Vätsäri ottaa, Vätsäri antaa. Että se vei jonkin verran, mutta sitten se antoi ne 2 taimenta ja muutama harjuksen. Mutta ei kai siinä muuta. Me lähdetään taittamaan vielä loput kilometrit autolle päin. Ja sitten me lähdetään metsästämään, saako Lapista hyvää kebappia ja vaikka oluen siihen kylkeen. Nimittäin asennusoluet ei riittänyt koko reissulle. Tilaahan kanava ja pane tykkäysnappia, jos tykkäsit videosta. Ei muuta kuin morjes. Voit nostaa kättä, Rova. Elonkorjuun Ei sun tarvitse hetki jäähyväisten. Kanssasi valvon syyskuisen yön. Tuuli tuo lounasta valssia viimeistä kanssasi valvon. Syyskuisen yön, kun suven retki päättyy. Tätä ei tuota videota, saadaan. Tää on vittu. Ei oo todellista. Ei jumalauta.